Piti mennä tekemään halakoja. Ja sit viinakauppaan. Mä mennytkään, nyt taakseni kaikki mennyt jää. Hei, kato me lennetään, tää ilta on meidän, tää meille jää. Seis! En pysty enempää, leventää maksa pitäis keventää, mut en halus menettää, hetkekä tää on niin mehevää. Vedetään Pohjanmaan kautta suoraan etelään, joihin jalat jo vetelääks, ei joka paikka pysty enää repemään. Hoi, mistä piti menee pääl? Kiitos kippis, kerran eletään. Kenen tää juoma kenenkään, no huita se huivi ja edetään. Mitä helvettiä täällä tapahtuu?